solo il sheriff. Aiutarmi. Killjoy. Il da da classic. Dopo. Vitto! Per restare tutto così insieme. One enemy remaining. Next time, mind the heavy machine. Kyllä, kyllä. Onko se pääke, kun se sheriff? After seeing what we can do. Not wise. Onko se koko päähän sun sheriff? Eikö sulla häkit pää? Mennäänkö se BBB? Mennäänkö BBB? Kyllä vaan. Näitä Knifein nestiin. Ai niin! Kerttu, sit kun seuraava kierros alkaa, niin muistutat, että mä näytän sulle tuollakin menee semmoinen rapu. Joo. Ravu luokse. Ai sä tapoit sen. Hyvää työtä. Kyllä. Ai vittu, tää pitää ottaa pois. Voi perse! Voi. Tossa. One enemy remaining. Oi vittu, väärä nappulaa. Toasteri. Oliks kellään niin kunnon asetta? Hyvätä. Mitä sä sanoit? On tää melkein kunnon ase. Oliks Skylla kunnon ase, kun se on niin vähän rahaa? Joo. Hyvätä. Vappu menee aikaisin nukkuun. Joo. Onks se taas joku yökoulutulos vai mitä? Ei, se oli väsynyt. Oho! Impossible! Tuli yeah. Varmaan niin huono kompipeli. Ai. Reina nestis. Oi vittu! Miten se osuu noin kaukaa vandalle? Spike down, mid. Killjoy on saa-aalla. Injo on saatana. Omen on vasemman se Dabodon. Joku kierrätee selkää. Niinku täältä B:n puolelta. Tää ampuu kun 600 luotiin. Toastiin ampu kerran. Ei se ampunut kuin 20 vaan. Last player standing. Spike down A. Myös. Ne ei ajatellut, että me lähettäis kiertää. 30 seconds left. Ties, että me jätin venaa. Ne aavisti oikein. Palares tekee pääsotista. Ei haju. Ei ihan hirveesti. 10 seconds left. One enemy remaining. Melkein hullu. Melkein hullu. Okay, we know the drill. Stick to your roles and we'll crush it. Mennäks B:lle? Missä kitti make se rapu? Eiku hetki. Ei se ookaan, se onkin vasta tuolla toisella saitilla. Tässä on rapu. Onko? Se meni kiinni taakse pittossa. Tossa vihreä rapu. Tuolla niitä menee monta! On hyvä rapu. Sä kiekko saa torpi sua ulti. Taisi saa plantin. Saisteri kuollut. You're out.
deployed. Oi varokee Carter taka. You should run. Mati orbie mä että se on noin nopea. Hyvää GM Ninji. I'm out of here. Ai. Mitä sä meet tekee? Yritin juosta pois siitä Killjoyn vakasta. Killjoy on kuollut. Niin mä tiedän. Mä yritin mennä pois siitä sen ultista. On kuollut. Niin, ei se lopu se ulti siihen. Last player standing. Se loppuu sit, kun se aika loppuu. Here. Here. One enemy remaining. Oh, se itse piikas sen. Ei luottanut meihin. Tai sit joku teistä pingas, musta tuntuu, että se kyllä pingas se ite. Minne me mennään? Tuli vasta 4 roundiakin, kun saat vielä uuden uuden. Haluskaan se ostaa mulle. Joo. Slammer, thanks! Nyt sä ostat tämän maata. Let's go! Thank you! Mä menen käy kurkkaan. Mitä? Koira, Sky vasemmalla. Tuo B. Kuuluu sen koira. I've got your trail. Enemy spotted B. Obstacle. Miks tää vitu kukkakaali toimii vieläkin, vaikka mä tapoin sen jo? Vitu no, kukkakaali. Kasvaa vittu ihan. No mitä? Tää, mä en katso tän, tän taakse. Back off! Double dead, double dead. One enemy remaining. Se on enää yksi. I would let you live, but that does not compute. Oh. Oh, oh, oh! Yes, mä sain sen. Don't stop. I want them in peace. Haluatko sä keko aseen? Sun favorite ase. Tarvitsi joku fantomi. Ei, kiitos. Bang. Sillä on 9 000 rahaa. Aion vai? Oho. Do it again. No, se antaa mulle se panttamu. Hyvä, onneksi mä oon sen. Ei oo hoppi. Let's go! On jetti nykyään liian huono hoppaa. Mini, se ensin ei ketään tää kertaa. I know exactly where. One enemy remaining. Saitil, kolme saitil. Se on miinus 117. Joku oho väärätyyppi ei olekaan. Ei mitään. Unnottakaa. Musta riiveroa täältä, jotka on sulla vandaa. Tässä on sulle uusi vandaa. Kuka vittu sä oot? Eikä ko kuollu? Ai niin. Mä katsoin ne, et ne on kuolli, mut keko oli äsken ne on. Tarvitsi sä ruusu asetta? No. Ei, sulla on sikarahaa. Joo. I'm a rich boy. Ah, onko siinä ois tarvitaan? Hei, kato nesti. Ei oo ketään. Ei oo ketään. Tää ainakaan näkynä. Jep. Ei voi ampua sen sinne, mitä mä heitän sen. Se menee niin vitu ylös.
tiedän, kun joku blindas, mä en mitään. Se oli minä. One enemy mä tiedän. Hyvä toaster. Here. Missä vittu se nyt on? Se on oikeestaan pommia. Menkää, menkää ruset katsemaan. Hyvä. Mä en tiedä mille. Ah, mä kuolen ehkä. Tässä kekko sun riitä. Varmaan ne sun rentäläs oikeesti. Come on. Niitä olkoon mitä 13-1. Eiku mitä? 6-1. Mä just sanon heittämässä sen valkoista riveriä. Minusta valkoinen river on ihan ok. Se savu on kyllä niin vitu ärsyttävä. Se häiritsee se kans. Tolla lailla luovutetaan. Ne oli vielä jotain tämmösiä siisereitä. Oh, toastin! Se meni mut kiinni asiassa. Se oli se oppi.